se myös hyvin huonosti on se pakko. Ei, no, joo, ei se, että... Niin, kaikki läsnäolijat tuntuvat löytäneen ainakin jakkaran ja katsotaan tuota lisää sitten. Vielä erittäin oikea ajoitus. Oliko siellä eteisessä muita vielä matkalla sisällä? Ei näkynyt. Ei näkynyt. Se, sitten me voidaan aloittaa. Tervetuloa Suomen shakkihistoriallisen... Jaha, täällä pitää seistä. Aloitetaan uudestaan. Tervetuloa Suomen shakkihistoriallisen seuran puolesta tähän shakin päivän tilaisuuteen. Ja meillähän on ollut perinteisesti tässä tammikuun alkupuolella tämä shakin päivän tilaisuus. Nythän viime syksynä pide virallisti shakin päiväksi päivän tuolta heinäkuun helteiden keskeltä, joka on itse asiassa se päivä, jolloin pide virallisesti se perustamisasiakirja allekirjoitettiin silloin vuonna 2024. Mutta pidetään me nyt ainakin toistaiseksi meidän perinteistä kiinni. Tässä on harrastettu kaiken näköisiä otteluita takavuosina näinä päivinä ja sitten viime vuosina, kun tämä on ollut shakkihistoriallisen seuran hallussa, ikään kuin tämä tilaisuus, niin ollaan menty erilaisilla luentoteemoilla ja hyvinkin perusteellisesti. Meillä on peräti 5 tuntia varattuna tällekin päivälle. Petri Kutsussa, joka on ollut muun muassa tuolla liiton sivuilla, niin ansiokkaasti pohjustanut tätä ja 1850-luvulta alkaen 1851 Lontoon turnaus on ehkä yksi sellainen etappi, josta voidaan ajatella tämän niin kuin nykyisen kaltaisen turnauspelaamisen niin kuin enemmälti lähteneen liikkeelle, niin mikä ne osuu valtavasti juutalaissyntyisiä ja taustaisia pelaajia. 16 maailmanmestarista 7 on juutalaista verta Suomissaan. Kuuluu muun muassa Botvinnik ja Kasparov ja Spassky ja Fischer, ei mitenkään vähäisiä nimiä. Spassky ei kuulu. Spassken äidin puolelta on juutalainen. Onko? Mä oon pitänyt sen ihan leningradilaisena. On ihan leningradilainen, mutta katsotaan. Okei, tämä oli siis tuolta maailmanlaajuisesta disinformaatio lähteestä internetistä poimittu eilisiä. Botvinnik ei ollut mitenkään ilmaista sitä. Botvinnik halusi olla hyvä puolueen jäsen. Enää on periaatteessa lähtee siitä, että Steinitz oli ensimmäinen, Lasker, toinen, sitten Botvinnik kolmas, Mihail Tal, ne oli kaikki täysverisiä. Joo, kyllä. Sitten oli Smyslovissa, se taisi olla äiti, olla juutalainen. No nimenomaan, mä laskin Smyslov, Kasparov ja Fischer, niin siinä on 7 ilman Spassky, jos Smyslov lasketaan mukaan. Niin, joo. Siinä on se äidin ongelma. Joo. No, en alkanut itse laskea nimiä, ajattelin, että se hoituu täällä aivan sujuvasti yleisön toimesta. Ja mä edes äidessä kysymys, onko ne myös olleet puhtaasti juutalaisia vai onko he olleet sitä, että heillä on jotakin juutalaista? Niin, onko sitten 3/4 tai joita, näin, joo. Sen, joo. No, mutta... Joka tapauksessa vaikutus on ollut erittäin suuri ja myöskin nykyisiltä listoilta, mitä tuossa keskellä nähdään, niin siinä löytyy valtavan tunnettuja, vahvoja nimiä, jotka ovat juutalaisia. Esimerkiksi Nepomniachtchista en tiennyt itse aikaisemmin, vaan tämän listan myötä. Aronjanista en ole myös koskaan kuullut. Hän on toinen puolikas. Onko isä vai äiti? Maailmansotien välisenä aikana tämä on ehkä sitten korostunut vielä erityisesti. Ja tuo uhri on 40% suuruusluokkana huipulla, miten se ikinä määritelläänkään, niin kertoo kyllä hyvin vahvaan kieltään. Nationalismi oli voimissaan ja sittemmin Saksassa tapahtui asioita, jotka olivat hyvin ikäviä. Mutta me kuullaan näistä sitten tässä enemmän matkan varrella. Ihan noista niin kuin varhaisvaiheista, muun muassa Antti Laatokirjassaan
tämä on niin oikeastaan Shakin tämmöinen ehkä alkeisoppikirjan tapainen syvemmälle Shakin salaisuuksiin tai seuraavaan vaiheeseen. Niin tässä on alkupuolella kerrottu hyvin, hyvin varhaisia vaiheita. Anttihan on, on tota niin, muun muassa vanhan testamentin tutkija ja selitysopin professorina. Hänellä oli hyvin paljon tota ja syvälle menevää tutkimusta ja osaamista näistä, mutta keskiajalla kuulemma sapattina oli kielletty jokseenkin kaikki, mutta ei shakin pelaaminen. Mikä tietysti johti siihen, että shakkihan loistavasti sai huomiota, suosiota ja pelivahvuus kasvoi juutalaisten piirissä. Juutalaisuudelle uskon tunnustusta sheemaa myöden olennaista oli kolme asiaa. Se oli opettaminen, opettaminen ja opettaminen, jotta oppi siirtyisi seuraaville sukupolville, erityisesti aikana, kun kirjallista tiedon siirtämistä ei vielä varsinaisesti juurikaan tehty. Ja shakki kävi tietysti yhdestä erinomaisesta alueen hyödyntäjästä sitten tahtomattaan tai tahallaan. Noin 600 jälkeen Kristuksen valmistuneessa Talmudissa, nimenomaan siis babylonialaisessa Talmudissa, mainitaan kaksi lautapeliä, Narjir ja Iskundreen, josta ensimmäisen arvellaan olleen backgammonin kaltainen strategiapeli, ja jälkimmäisen uskotaan tarkoittaneen shakin kaltaista varhaista versiota. Ja muun muassa Bagdad oli muun muassa sitten hyvin vahva varhaisen shakin keskus 1900-luvulta alkaen, ja rabbi Abraham ibn Esra 1889-1964 on selittänyt runoissaan hyvinkin pitkälle jopa shakin silloisia sääntöjä. No, voimille tietysti tulee aina vastavoimia, ja Moshe Maimonides 1135-1204 kirjoitti tunnetun kriittisesti shakin pelaamista vastaan, mutta hän itse asiassa vastusti uhkapelaamista rahasta, ei niinkään shakkipeliä. Kummallista, että kaksi asiaa voidaan yhdistää täysin, siis ennen kuulumatonta. Mutta 1800-luvun loppupuolelta sitten me kuullaan muilta esiintyjiltä enemmän, mä en mene sinne sen syvemmälle nyt ainakaan tässä vaiheessa. Vahvoja nimiä on tavattoman paljon. Sellainen kuriositeetin poimin tuolta, että vuoden 1938 USA-mestaruuskilpailussa oli 17 pelaajaa. Kuinka moni heistä oli juutalainen tai puolijuutalainen? Arvauksia. Uskaltaa rohkeasti. Mikä vuosi? 1938. 8, 17, se oli ensimmäinen. 12. Tuleeko kolmas arvaus? 10. Oikea vastaus oli 15, 17. Mitä? Huippu. Näin tämä on käännetty. Kerro vähän, että ketkä siellä oli. Sitä listaa mulle ei ole. Voin yrittää googlata sitä tuossa. Lasker oli silloin Yhdysvalloissa. Pystytkö sä Tomas heittämään ne? Kyllä varmaan denkkäriä ja niin edespäin porkkasi. Joo, näistä varmastikin lähti. Me lähdetään liikkeelle Tomaksen esityksellä, joka tuolla kutsussa on ollut Euroopan antisemitismi ja huippushakki. Ja Tomas hyvänä kokeneena puennoitsijana pikkusen muokannut myöskin otsikkoa, vähän niin kuin Nalle Wahlrooskin aina tekee otsikon. Pidetään sitten kahvitauko, haetaan tuolta kahvilan puolelta. Sen jälkeen siirrytään Pekan johdolla tuohon Miguel Neidorffiin, johon liittyy tavattomasti mielenkiintoisia tarinoita. Hän on hyvin värikäs persona ollut. Tuossa on pari kirjaakin hänestä mukana. Sitten Joose näyttää meille 5 peliä, jotka menee 20-luvulta tuonne 60-luvun, jopa vuoteen 70 asti. Pidetään pientä taukoa, sitten mennään vielä Joosen johdalla tähän Neidorffin tulomaan, sisilialaisen Neidorffin muunnelmaan. Tuossa ennen tänne lähtöä kokeilin huvikseni Amazonista hakea
hakusanalla Naidor, mitä sieltä löytyy, ja 19 sivullista oli Naidor-kirjallisuutta, joka toki pääosin oli nimenomaan sitten tämän sisilialaisen ja sitten tuohon seitsemän nurkille, niin me ollaan päättämässä jo kunnon rupeama mielenkiintoisen asian tiimoilta. Tervetuloa kaikille ja Tomas, ole hyvä, siirretään piuhaan. Joo, mutta kuten tuossa sanottiin, niin esitän vähän niin kuin juutalaisten niin kohtaloa sotien välissä ja sitten on vähän, tässä on se sisällys, mitä mä nyt päättelin puhua. Ja mä nyt aloitan ihan suoraan tästä johdannosta. Ja ensin täytyy muutama sana kertoa itsestäni ja näin, että mun isäni ja äidin nimi oli Marian Gottstein. Hän oli juutalainen. Ja siinä yksi syy lisää siihen, että kiinnostun tästä aiheesta. Isälläni oli kaksi veljeä. Heidät oli määrä kasvattaa juutalaisen perinteen mukaisesti, mutta isoisäni Wilhelm Gratzow, myöhemmin Ristoja, ymmärsi 30-luvulla tämän sisältävän tiettyjä vaaroja. Kuten tiedämme, Suomessa oli vahvoja antisemitistisiä pohjavirtoja, joten eräänä päivänä hän vei kaikki kolme poikansa kastettavaksi kristinuskoon. Tämä toimenpide ei kuitenkaan kadulla merkinnyt mitään. Isänä sai kantapään kautta kokea, kuinka kantaväestö saattoi kohdella puolijuutalaisia. Jokaisen koulupäivän jälkeen suomalaispoikien jengi odotti nurkan takana, että isäni ilmestyisi koulusta kotimatkalleen, jolloin hänet voitaisiin piästä. Mutta tällä tavoin isäni otti puolustautumaan. No, aiheeni tänään on juutalaisten shakkimestareiden kohtalot ennen toista maailmansotaa ja sen aikana. Erityisesti holokaustiin liittyen. Mutta jotta pystyisi ymmärtämään tulevia tapahtumia, lienee paikalla hiukan tutkia antisemitismin eli juutalaisvihan ilmentymiä Euroopassa. Juutalainen kansa asui aikoinaan suunnilleen samalla alueella, missä nykyinen Israel sijaitsee. Ensimmäisen kerran heidät karkotettiin assyrialaisten toimista asunsiirtoon 700-luvulla. Tämä nyt on tarpeen. Tätä tulevaa ajatella nyt kertoa. Ja toisen kerran vähän yli 100 vuotta myöhemmin babylonialaisten toimista. Juutalaiset joutuivat diasporaan, eli he alkoivat erää pirstoutuneena ympäri maailmaa. Väitellään juutalaiset immigroituvat kotialueilleen. Vuonna 70 jälkeen ajan laskun alkua roomalaiset tuosivat toisen temppelin ja suurimman osan Jerusalemia. Tästä lähtien juutalaiset tyytyvät kohtalonsa ja alkuvat elää uusissa kotimaissa. Juutalaisten vainoamisella on yli 2000-vuotiset juuret antiikista lähtien. Kristinusko erkani vähitellen juutalaisuudesta ja uskonnollinen juutalaisviha alkoi kehittyä. Sen tärkeimmät argumentit ovat, ja sitten tulee näitä muutamia juttuja, mitä tämä antisemitismi tai juutalaisviha pitää sisällään. Juutalaiset tappoivat Jeesuksen, vaikka Jeesus itsekin oli juutalainen. Sitten juutalaiset syyllistyivät rituaalimurhiin, ja tämä oli hyvin tärkeä. He terrostivat kristittyjä poikalapsia käyttämään.